Joo, siis mä kuuntelin sitä Ylen podcastia. Kaiken takana on tasapaino, siksi sitä kannattaa harjoittaa. Ja kyllä, no siinä oli aika paljon asiaa, mutta lyhyesti sanottuna fyysisellä tasapainolla on monia merkityksiä elämässä. No ensinnäkin se on, se on olennainen osa terveyttä ja hyvinvointia. Ja sillä hyvä fyysinen tasapaino auttaa ylläpitämään kehon toimintaa ja estää loukkaantumista esimerkiksi. Lisäksi fyysinen tasapaino voi parantaa motorisia taitoja ja koordinointia, mikä voi esim. Vaikuttaa myönteisesti esimerkiksi urheilusuorituksiin ja arkipäivän toimintoihin. Ja henkisellä tasolla fyysinen tasapaino voi edistää mielenrauhaa ja stressin hallintaa, koska keho ja mieli ovat tiivisti yhteydessä toisiinsa. Keho ja mieli ovat ne tekevät yhteistyötä ja yhteisöllisellä tasolla fyysinen tasapaino voi esim. Tukea sosiaalista osallistumista ja yhteydenpitoa muihin ihmisiin, esimerkiksi ryhmän liikuntaharrastusten kautta. Ja kaiken kaikkiaan fyysisellä tasapainolla on siis monia myönteisiä vaikutuksia elämänlaatuun ja hyvinvointiin. Monet harrastukset, esim. Joogaa, tanssimista tai jalkapalloa tai monia muitakin harrastuksia, ne on aika hyödyllisiä. Ne vaikuttaa positiivisesti elämänlaatuun ja yksilön hyvinvointiin.